Terve, kuinka se tänne joulun pyhät, kuinka ne teillä meni? Meillä meni ainakin hyvin lihoten. Paino varmaan 5 kiloa nousi se enemmänkin. Pararavintoa siis löytyy. Ja nyt on aika irrottautua jouluruuvista sitten. Siinä on tämmösiä aineksia, kirsikkatomaattia ja tuossa on perunoita kuutioituna ja sipulia pienenä. Ja tämä suomalainen suosikki vihannes, HK sininen. Ja vihannessekoitusta. Ja sitten pitää kerman jämiä on jäänyt jääkaappiin, niin ja tuli aika monta purkkia ostettua silloin joulun tietämillä, niin käytetään tämäkin tuohon ruokaan. Mä meinasin tehdä kermaperunoita itse tuossa pannulla ja uunimakkaraa näiden lisukkeiden kanssa. Katsotaan mitä tulee. No niin, esivalmistelut on tehty ja kuten näkyy kuvasta, niin yksinkertaista, mutta todennäköisesti maistuvaa. Siinä on kirsikkatomaatit on puolitettu ja pantu sipulia ja sipulin kanssa tuonne makkaratten keskelle ja vähän suolaa ja mustapippuria ja oliiviöljyä laitoin sinne, niin se lähtisi pariin sataan asteeseen uuniin köllöttelemään, kunhan tuo uuni valmistuu ja tuosta lähtisi sitten kermaperunat tulemaan. En muista, onko kuvannut aikaisemmin, mutta nyt on ainakin kohta. Eli täällä on öljyä ja voita pannulla, niin paistellaan tässä seoksessa noita perunoita lähes kypsiksi. Sitten laitetaan sipuli ja kerma sinne ja suolet ja pippurit ja muhitellaan niin pitkään, että ne on sitten yhtä aikaa valmiita noitten makkaroitten ja tomaattien kanssa. No niin, nyt on perunat pehminyt sen verran ja väriä ottanut, että heitetään sipulit joukkoon. Paistellaan näitä pieni tovia. Sitten kerma ja lorausmaito ja tietenkin maustet, suola ja musta pippuri. Ja nyt kun rupes paistettu sipuli tuoksumaan nenässä, niin heitetään sinne kunnolla suolaa. Ja roilaus mustaa pippuria. Nämä sekoitellaan ja aikut tuoksuu hyvältä. Tuoksuu, vaikka flunssasta onkin pari päivää tässä kärsinyt. En tiedä kuuluuko äänestä, mutta vähän on fiilikset matalalla sen takia, kun pitäisi kaikkea tehdä, mutta kun ei mennä oikein virtaa riittää tässä kokatessakin, niin ei pelkästään lieden lämmöstä, vaan ihan olotilasta johtuen kylmä hiki nousua otsalle. Pannaan jatkeeksi vähän maitoa. Noin. Nytpä se saa jää sitten kanne alle muhimaan ja välillä sitä voidaan käydä vähän hämmentelemässä, mutta makkarat on tosiaan jo uunissa ja katsotaan sitten lopputulos, mitä ollaan saatu aikaiseksi. No niin, ne on siinä muhinut varmaan melkein tunnin ajan ja makkarakin on jo valmistunut, se on tuossa, tuon näköistä tuli siitä. Ja sitten mulla on vielä noita vihannessekoitusta tuolla kattilassa, niin luulis kai noille nyt nälkä lähtemään. Semmosta ihan perusmättöä. Kasataan lautaselle tuosta vähän vihreää. Ja sitten voisi ottaa mapparata. Milläs näitä nyt ottais? Vaikka noin. Noin. Ja sitten vielä näitä laidottuja unelmaperunoita.
kyllä pitää ruveta vähän kevyemmin jossain vaiheessa syömään tuo. Melkoiset kalorit tässäkin annoksessa. Mut joo, tuon näköinen satsi tuli sunnuntai evästä ja katsotaanpa miltä perunat maistuu. Ei sitä kerman kanssa voi huonoakaan tulla. 5/5 kamaa. Entäs nääpä mun hirsikkatommosut? Oikein hyvä. Sopivasti muhineita. Kyllä tällä pitäisi sunnuntai pärjätä. Mutta näihin kuvia kohti uutta vuotta. Se on moro.